se tyyppi sanoi mulle terve. Aha. Onko kiva? Minä mutta. Ui! Äiti, mun vuoro on lussu. Mun vuoro on lussu. Moikka! Perjantaissa mennään jo. Äläpäs aja ojaa, Heneti. Kello on pikkasen yli 9. Mitäs se nyt on? Olisiko joku vartti yli 9 ja lähdettiin kattoo lehmiä ja vähän lenkille. Tervetuloa taas uuden videon pariin. Katsotaan, monenko päivän pätkästä tästä tullut. Jalistreeneistä tultu kotiin, kello jo yli 8. Kävin vähän kuvaamassa tuossa noita maisemia ja koiran putkia. Ei ollut muutakaan tekemistä. Joo. Huomenna aamuna 7.15 pitää olla jo ton 13V-pojan jalkapallo. Joukkue lähtee Lieksaan pelaamaan. Niin 7.15 pitää olla jo tekarilla, että lähtevät linja-autolla sitten sieltä. Semmonen. Ja onhan siinä taas huomennakin kaikenlaista ohjelmaa. Suopi aio tuossa autolla huomennakin. Tänään oli siitä outo päivä, että ei tarvinnut ajaa kuin vaan illasta näihin jalistreeneihin. Tässä on nyt tiistai, keskiviikko ja torstai. On ajanut 2 reissun päiviä. On ollut aamupäivästä mennoo ja sitten on illalla ollut jalistreenejä. Eilen käytiin Iisalmessa hakemassa pojalle toi pankkikortti. Niin se aitti eilen. Siinä on ennen ollut isompi ikkuna tuossa. Ei siellä paljon eristyksiä ollut tuolla. Ihmekkää, kun vinkka käy. Tuosti tuo isoveli tuolle Allu-poikaselle synttärilähes tuommoisen hienon pallon, mutta kiinnostaa enemmän nyt tuo... Au! Aijaa, tuolla onko se leikki ajavassa tuota ruohoja tällä traktorilla, kun se on samanlainen kuin tuo punainen ruohonleikkuri tuolla. Niin se teki ajavassa ruohoja siinä, niin pikkusisko otti pallon sitten. Pieni tilannekatsaus tänne lauantai-aamuun. Täällä 2 nuorimman kanssa ollaan ulkona, koska mies purkaa tuossa nyt tota keittiön lattiaa. Ei ole saatu siis mitään tietoa vielä siitä korvauksesta, mutta purkaa nyt kuitenkin tuota, että
Ei se oikein osaa olla tekemättäkään mitään, niin onhan se aina eteenpäin sitten tuota. Mun kahvikuppi toisessa, niin piti silmälasia nostaa. Mä laitoin hiukset kiinni, koska mä oon ruvennut ärsyttää nämä hiukset. Niin mä oikeastaan on kahden vaiheella, että menenkö kampaajalle vai vejäänkö itse jollain tuota, hiusten leikkausvälineellä tämä taas lyhyemmäksi. Mut niin, niin mies purkaa tosiaan tuossa keittiön lattiaa pikkasen ja tuota, seinistä otti jo vähän noita villoja poikkea näin. Niin mä yritän pysyä täällä pienten kanssa tässä pihalla, siksi kahviakin on täällä mukana. 13V on lähtenyt jo silloin aamulla ennen 7 lähtivät tuosta pihasta, mies vei tuota sen tekonurmelle, niin ne lähti Lieksaan sieltä jalkapallomatseihin. Ja. 10V ja 7V taitaa nukkua vielä, tai jos eivät nuku, niin sitten ne tuota kahtovat Netflixiä. Ja teinityttö on totta kai siellä rippileirillä vielä tiistaihin asti, nyt on siis lauantai, on apauttiaran lapuli välissä tuo rippileiri, on tykännyt olla tosi kovasti siellä. Ja sitten vanhin poika nukkuu varmaan vielä, sillä oli kuitenkin aika rankka viikko tuossa, kun meni kesätöihin ja 5 herätys, niin on teinipojallekin ollut taas. Onhan siellä muutenkin aikaisia herätyksiä, kun se 6 joutuu joka tapauksessa heräämään. Mitä? Ei me nyt syö jätskiä. Ei. Ei vielä. Ei vielä. Sitten kun muutkin on vähän herännyt, niin sit voi vähän miettiä jäätelöä. Mut niin, tämmönen välikatsaus tähän, että ulkoillaan ja osa nukkuu ja osa on muolimalla. Isoveli ei suostunut tulemaan leikkiin hiekkakakkuja. Niin. Joo, tehdään kakkuja. Isoveli puuhailee kaikenlaista. Korjaushommia. Mä oon tällä viikolla ollut vähän hiljaisempi täällä YouTuben puolella. Ollaanhan me vaikka mitä tehty. Ollaan käyty leikkipuistossa ja Iisalmessa ja on ollut jalkapallotreenejä joka ikinen päivä ja näin, mutta ei oo vaan ollut vähän tämä päämyllerryksessä, niin ei tota tule. Ei tule niin kuin, ei oo semmonen olo, että haluaisi kuvata. Et tota, vaikka tämä meidän arkihan pyörii tässä ihan samalla tavalla kuin ennenkin. Ehkä vähän pieniä muutoksia tullut tässä näiden kanssa. Nyt ulkona yritetään totta kai olla enemmän ja ei pystytä olleen olkkarissa ja keittiössä. Mutta kuitenkin muuten tuota, ruokaa teen ja pyykkiä pesen ja näin. Ja harrastukset kyllä kulkee tuossa. Mut niinä päivinä, kun minä en kuvaa blogeja, niin niinä päivinä minä olen yrittänyt sit olla vähän aktiivisempi tuolla Instagramin puolella. Niin jos putoisitko se sieltä, niin tervetuloa seuraamaan meidän elämää sieltä Instagramin puolelta. Eli löytyy Käpylän elämää nimellä se meidän tili sieltäkin. Et sinne sitten aina laittelen vähän vaihtelevalla menestyksellä sinnekin, että tuota, miten kerkien ja muistan ja jaksan päivittää. Mä oon tämä semmoista hurlum heitä välillä tämä meidän elämä, että tuota aina, siis ajatus on aina, että pitäispä laittaa Instagramiin vaikka päivitys tai storia vähän laittaa, mutta se jää pelkkää vaikka siihen, että mä otan sen kuvan, mutta sitten vasta seuraavana päivänä saatan keritä niin kuin päivittää sen sitten. Mut kuiten niin, ehkä siellä niinä päivinä, kun en kuvaile näitä vlogeja, niin sieltä IG:n puolelta löytyy sitten ehkä enemmän matskua, jos haluaa seurailla.
vietiin 10V-kaverin synttäreille ja ajeltiin sieltä sitten kaupunkiin. Tultiin käymään tässä K-rauvalla. Miehellä oli ottaa asiaa tuonne. Ootellaan sitä tässä nyt. Tulin tähän vahtimaan tuota pikkuneita, kun se oli trampoliinilla ja tuota sellaista haukotuttaa. Me käytiin syömässä tuossa välissä tuota. Ennen kuin haettiin se tyttö sieltä kaverisynttäreltä, niin käytiin Rollsista hakemassa ruokaa ja syötiin siinä autossa. Ja nyt Kiupanna P13 poikaset kävi siellä Lieksassa. Tää ovat reissussa vieläkin, mutta kaksi hienoa voittoa ottivat. Että mitä se 7-3 päättyi toinen peli ja 1-14 toinen. Siinä 1-14 jälkimmäisessä pelissä oli meidänkin poika saanut tehtyä maali. Että hyvin oli pojilla mennyt reissu, ei mitään. Ovat tällä kaudella itse asiassa nyt nousivatkin sarja kärkeen. Niin kuin. Ainoastaan tuo yksi joukkue on paremmalla maalierolla. Vähemmän päästettyjä maaleja on heillä. Niin. Mutta tasapisteessä. Ja 5 ottelua on ollut ja 5 voittoa pojilla. Että hyvin on mennyt. Toivottavasti jatkuu yhtä hyvin. Kehittyvät ryhmänä. Käytiin tämmöisiä isoja vanereita hakemassa, niin saatiin tätä lattiaa vähän peittoon. Ja toinen puoli meillä näyttää tältä. Ja tässä on tämä seinä purettu nyt ihan kunnolla. Niin... me ei voida varmaan käyttää toi... siis seinätkin auki silleen, että koska niihinhän on laitettu jo villat ja noi finvoimit, niin sitten vaan ristää sitten tuo lattiarajaa kiinni. Tää on nyt vielä tämmönen tappaus tällä hetkellä. Ja täällä on tosiaan lähtenyt noin keittiössä jo tästä poikkeen. Siinä on ollut tosiaan paljon isompi tuo ikkuna. Mut joo, tämmönen. Mulla on siinä makaronivesi rupee kiehumaan. Mä teen kanapastaan. Ostin eilen hiusvärin ultraviolet. Olen saanut tarpeekseni nykyisistä hiuksista, joten edes önsäripiuhlia ajatellen pitää jotain tehdä. Ja en nyt ei riitä aika, eikä kyllä hirveästi hoksittaisi pistää rahaa kahuluna kampaajalla käyntiin, niin 8.80 veijätään väripurkki päähän ja mennään sillä tupalla taas vähän aikaa. Tää valkosipulirauhe on meillä semmonen tuote, mitä mä tungen melkein joka ruokaan. Ja tänään ostin eka kerran tämmöstä chilipippuri. Mylly hommeli, niin testataan tätä. En tiedä, miten tulista tää sitten on, että miten pystyy käyttämään. Hyppelehtii. On innossaan, kun pystyy nyt liikkumaan. Tuossa vähän paremmin, ei ole noita parruja, tuolle oli aiemmin. Mä oon nyt lukenut tässä oman arjen pyörteissä, kun on tämmöistä ahistavaa fiilistä kaikesta tästä ympärillä tapahtuvasta, niin mä oon lukenut nyt näitä tämmösiä feel good maalaisromanttista ihanaa kevyyttä kirjallisuutta, niin tää on nytten tälle kuulle jo toinen Pehkosen tämmönen Jylhä Salmisaaren kirja. Tää on nyt jo 5. Niin jotenkin tarvii semmosen pienen karkumatkan tosta omasta vesivahinkoarjesta, niin tää on mukava luettava sitten illalla, kun lapset on ruvennut nukkumaan ja talo on rauhoittunut, niin on maailman aika vähän lukea kirjaa. Ja siirtää niitä ajatuksia jonnekin muualle kuin siihen, mitä
siihen, että murehtisin, että mitä ja missä ja milloin ja näin. Toinen tosi hyvä tämmönen maalaisromanttinen sarjahan on tämä Rantakylä-sarja. Siitä on, tää on kolmas osa. Ja sit nappasin tällaisen, meillä on täällä kahvimaijotkin vielä pöydällä. Otin tällaisen Sara Medbergin Silkkisisaret. Tää oli siis, mä hoksasin sit vasta kotona, että tässä on jo tullut näitä osia, mutta tää on siis tämmöistä hurmaavaa romantiikkaa huippusuositun Bridgerton sarjan hengessä. Niin sujahda silkkiin ja satiiniin ja heittäydy henkeä salpaavaan seikkailuun. No hei, mitä sitä äiti ihminen tarvii, kuulkaa, tässä arjen pyörityksen lomassa, kun vähän tuommoista historiallista romantiikkaa ja seikkailua. Ainakin siirtyy ajatukset. Jos toi nyt on hyvä, katsotaan. Aloitan tänään tätä, kohan kerkeen. Tän luin eilen jalkapalloreenien aikaan loppuun. Eilen tosiaan luin tätä. Mä palautan teille kuvan, missä maisemissa meikäläinen luki tätä kirjaa, koska tää kirja oli ihan loppusuoralla, niin mä halusin lukea. Ja mikä se, kun mun pitää ottaa 1,5 tuntia treenien loppua, niin mulla oli hyvää aikaa lukea tuossa autossa. Mä laitan tosiaan kuvan teille, missä maisemissa meikäläinen luki. Siellä on ruokailu, tapahtuu siellä. Laittaa vaan aina toi itikkakone päälle tuonne, niin saavat syödä tai saapi syödä rauhassa siellä. Yksi tekee keppari ja sitten rattaa siellä. Koirat siellä leikkii. Saunan laitoin päälle tuossa lämpeämään. Ei päälle vaan lämpeämään. Itikoita on koko ajan tässä. Niitä kyllä riittää. On kavereita. Aattelin värjätä tänään harmaat piiloon. Voi että mua ärsyttää tää mun hiusten väri. Ei tosiaan sille ei ollut mitään. Sillä mun värin poistolla sillä on kyllä mitään hyövää. Mut joo, koirilla olisi ruoka-aika. Ja kello on 6:30. Mies hurruttelee tuolla ruohoja ja noita sivuja lyhyemmäksi ja sillensä. Huomenna on tietäkö viikon ainoa päivä, että ei tarvi ajaa, ei ole jalistreenejä ja näin. Niin tosi kiva. Aion nauttia, kun saan olla kotona vaan. Eipä tässä mitään ihmeitä. Rupee lyömään tyhjää lyöpi pää. Ei siis tänne mitään tämän ihmeempää. Täällä vaan ollaan ja touhuillaan ja eleellään sen, mitä pystytään. Toistaiseksi me pystytään ruokakin tekemään ihan normaalisti, kun on tuo keittiö niinku suhtas niinku kasassa. Ja näin, mutta kiitos kun katsoit tämän videon ja palataan taas seuraavalla videolla. Moikka!